Moikka. No niin, nyt mulla on niitä muikkuja. Kun mä näin videon, kun tubettaja Markku Keinonen paistoi herkullisia muikkuja, niin laitoin siihen kommenttiin, että yksi voissa paistetut muikut on yksi kolmesta parhaimmista herkusta mulle. Niin sitten tämä tubettaja Aggregaattori toi mulle sitten muikkuja. Nämä on noita keiteleen muikkuja, hätälän pakkaa. Niin, on niitä nyt tässä sitten putsailu. Meinaan paistaa paistinpannussa voissa. Että kiitos ideasta ja kiitos muikuista. Eipä muuta. Hello, I got some fishes and I'm cleaning them now. So I'm going to fry them in butter. So I think they are going to be very delicious food with potatoes and salad also. So just continue cleaning. Moikka.